Garden. Hello. Hello. Hello? How can I help you? Hello. Yes? You just called me. No. Yo, fuck your mom, you son of bitch. You just called to everywhere and you just... No, they didn't call No, you love other guy, no you. Tell them to shut his mouth. You fucking bastard. Let's go from here. You're the one No, calling they me and didn't you're call swearing you. at me. Sorry, I think it's something wrong. Yeah, Sorry. okay, bye. Stop calling. Bye. Hey, bastard, don't call us motherfucker. Hello? You son of bitch. Hello? Manka? Yeah? Hello? Hello? Joo. Joo, ole hyvä. Pysytäks? Halo? Niin? Niin? Olet soittanut? Ei, kun mä en kyllä soita sulle, te soitatte. Jos te leikitte vittua, meillä on töitä ja tekemistä. Ymmärrätkö suomen kieli? Vai oot se satana venäläinen vai mitä? Sikerim seni lan yarra. Götüne kodum. Joo. Moi. Moi. Terve, sä soitat. Halo? Joo? Pizzeria. Mitä sä haluat? En mä tiedä, sä soitit. Mitäs mä haluan? Mitä? Sä soitit. Kuka soitti? Sä soitit, no. Mä soitin, joo hyvä. Mitä kuuluu? Hyvä. Joo, no hyvä illan jatkua. Samoin. Miten menee? Onko töitä? Joo. Joo hyvä. Näkemiin. Halo? Terve. Terve. No. Mitä mies? No, mitä sä tarkoitat on, mutta ketä sä soitit? Mä soitan, koska mä tykän susta. No, mitä vittu Ja sä mä haluan soitit? puhua sun kanssa, Tää on ravintola. Joo, on pizzeria, joo. No, mutta miksi Joo, sä soitit? mä tilaan 3 pizzaa. Mikä? Yksi frutti di mare, yksi quattro ja yksi colpacino. Ja tullaan hakea. Koska ne on valmis? Halo? No, pizzeria, terve. Terve. Onko ne pizzat valmis? Mikä? Onko ne pizzat laitettu? Ei oo. Onko oreganokin laitettu, joo? Ei oo. No, Mitä sä tilattu? Mitä sä tilattu? Joo, mitä sä tilattu? Mitä sä haluat oikeasti? Oletko niin kunnossa? Soitanko pian poli? Soita vielä kerran, sitten katsotaan. Ok? No, missä sä soitit? Mitä vittua sä haluat oikeasti? Joo, sä soitit. Tää on Mitä pizzeria, vittua poi. sä haluat, saatana? Ala soita enää. Ala häiritse. Ja älä puhu paljon. No voin Mitä älä puhu? soitan. Mitä älä puhu, saatana? Kuka sä oot? Okei. Halo? Halo? No? Taas. Pizzeria. Onko ne pizzat palannut jo? Mitä? Onko ne pizzat valmiit jo? Mennä katso peili sitten. Saat vastaus. Okei?